Tervetuloa Tuntemattomien kalavesien tulkkien finaalijakson pariin. Nyt ratkee 4. tuotantokausi. Ketkä kruunataan Tuntemattomien kalavesien tulkeiksi vuosimallia 2024? Finaaliin lähdettäessä asetelmat ei voisi olla mielenkiintoisemmat. Team Fishdevil nosti itsensä nollista 4. jakson aikana 2. Team Daivan kanssa lähes samoilla tuloksilla. Team Garmin pitää kyllä kärkeä kirkkaasti, mutta riittääkö se loppuun asti? Eikä kukaan muukaan ole vielä tässä vaiheessa kyydistä tippunut. Mut katsotaan minkälaisesta tulostilanteesta nyt finaalijaksoon todellisuudessa lähdetään. Kärjessä Team Garmin tuloksella 352 senttimetriä. Kakkosena mainittu Fishdevil tuloksella 295 senttiä. Kolmantena Team Daiva tulos 291. 4. sijaa pitää Team Lowrance Motor Guide tulos 260 ja 5. Team Northern Fishing Games tuloksella 251 senttiä. Ja tällä hetkellä 6. on Team KP ja Faava, viime kauden voittajat Kalle ja Pekko tuloksella 2 metriä. Tämä on ehkä mielenkiintoisin asetelma, mistä koskaan on Tuntemattomien finaalijaksoon lähdetty. Ottaen huomioon järven potentiaali ja tulostilanne, niin kuka tahansa voi vielä tänään pytyn nostaa. 4. jakso todellakin näytti sen, miten nopeasti tämän tyyppisessä kalastuskilpailussa voi tilanteet muuttua. Mitään ei ole vielä kiveä hakattu. Mut nyt me lähdetään seuraamaan tämän kilpailun loppuhuipennusta. Ja aloitetaan se Kallen ja Pekon kyydissä. Melkein tässä pitäisi ensimmäisenä saada ahveni. 3 ahventa pitäisi saada. Se ahvenjumppa on ainakin tällä hetkellä semmonen, mikä niin tarvitsisi ensimmäisenä saada. Mutta Mitä milleen? Mistä me lähdetään sitä ahventa hakemaan, pitäisikö meidän mennä tätä penkkoa pitkin täällä. Ja niin kuin tässä voisi tulla Pyhällä mitä hengellä törmätä vai? Niin, vai mennäänkö me sitten niinku niille kalapaikoille, missä me ollaan niinku onkin livellä. Mutta ne ahvenet on joka tapauksessa saatava. Siis se on nyt selvä asia, että ne lähtee ratkoon yhteen miten. Että tässä on kyllä poikkeuksellisen paljon niinku täkyä verrattuna moneen muuhun paikkaan. Mitä? Paljon täkyä verrattuna moneen muuhun paikkaan. Kyllä. Siinä olisi. Heitä ensin sää. Siitä skoraa nyt. Panko ankkuri? Aina. Mä pistin. Osa on helvetin hyvä parvi. Se on 10 ahventa, mutta mikä siinä on, ettei. Vaan onkin ihan maks tarkkaan siitä tikulla. Saa yhden ottaa, niin voidaan saada toinenkin. Tänne mällästee. Jotain. Ne mällästee parvee tuossa vällärissa. Näetkö sä Pytylä seuraskone? Juu, seuras. Ui nyt mä voi oikeesti. Oliko vähän liian kiire? No niin. Mennään vaan seuraavaan pättäreen. Katsotaan, jos otas. Mä romut ylös. Otetaan romut ylös. Otetaan romppeet ylös. Siinä yhtä tarjoili, mutta Joo. Oli aika nälällä se haaviin niputtamisen kanssa, että niitä rupee oikein tulee. joo, olisi pitänyt saada nyt tosta aika nopeeta. Todella harmi. Tota kalaa olisi Team KP ja Faava tässä kisassa tarvinnut. Ja hyvin epätyypillinen virhe konemaiselle Kalle Paavolalle. Alkaakohan pojilla oikeesti valvottu yö painaa?
Mennään me tohon. Ajellaan tässä, katsotaan onko tässä mitään muuta. Kun katsoin, tuolla niin. Pari venettä pyörii. Siitä voisi kuhistakin kyllä äkkiä saada taas lisää. Joo, siis kuhista saisi äkkiä lisää, mutta ajellaan katsoen, näkyykö tuossa sitä appia siinä, missä me pyörittiin silloin tai aloitettiin. Joo. Katsotaan mitä taas matkalla tulee, kato kun siellä on taas joku olisi. On tää siis ihan oikeesti tää 270 Scoutti ja sähköinen säätö vielä yhdessä Scoutissa. Tää on ihan jumalainen. Tykästyykö? Oo, ihan rakastunut. Ootko valmiin? Tämä on aika hyvän näköinen kala. Tää on auki. Joo. Se on ihan ok näköinen tuossa Scoutissa kyllä. Ehkä lähtisin onkimaan. Niin. Joo, kyllä mä ehkä kattoo sitä. Scoutissa näyttää ihan hyvällä, mutta taas... No, onko se yli 105? No... Ei voi tietää. Ei voi ihan varmaksi mennä sanoa, mutta... Kyllä mä nyt onkisin. Anna mennä. Hyvä. Pudota. Näki. Jäi. Ei tää kyllä parannu. Joo. Tuli pintaa heti. Onko siinä mitään koko? Ei tää on kuin 80. Aivan. Scoutissa näytti pidemmälle, mutta... Mistä merkkiä on? Ei oo edes 80. No Scoutissa näytti ihan ok, mutta... No joo, en tiedä, kyllä siinäkin laihalle näytti, mutta ei koskaan. Aina se kannattaa katsoa. Virta on kyllä. Joo, ei muuta kuin irti vaan venhäviä. Se on nätisti tuossa kiinni. Joo, hän pääsi vapauteen. Ihan matka jatkuu. Pitäisikö meidän mennä tonne ahven? Joo, sinne mä oon yrittänyt koko ajan ajella. Tulee vaan näitä sivujuonteita. Nyt sällit, teillä on niin komia hauki jo kortilla, että haue kannattaa nyt jättää ja äkkiä niiden ahvenien perään. 3 niitä vielä uupuisi. Nyt aletaan lähestyä semmoista matalampaa selännettä tästä ja katsotaan sitten löytyykö sieltä vähän isompia kaloja. Joo. Tää nyt tuntuu kestävä vaan tää matalamman selänteen löytäminen. Joo. Ihan kun ne yrittäis vielä ahventa parantaa näköt. Tai eikö oo saanut kasaan sitten? Jep. Mutta... Ei tuolla iso. Stop. Joo. Mä otan sen tälle puolelle. Joo. Tossa. Onko toi hauki? Me ollaan vähän ristissä siellä. Ai tuo, joo, tossa. No täällä, joo. Tuu tänne puolelle. Laita sen vähän toiseen suuntaan. Paljon siinä oli vettä suunnilleen se kala alla. 15. Istään heräily siinä. Aika hyvin tulla. Joo. Tuo näyttäisi vähän hauelta. Ei mitään väliä. Tää on iso hauki. Iso hauki ja kohta se syö tommosen 16-senttisen lazy shady. Tää on niin monta kertaa ongittu tänään jo, että ei liikahda. Ei.
No sit toista vihettä se oli nähty sen vielä. On toi puhu. Tuolla se menee ja 15 metriä tuolla. Kala, se on se. Mä oon kauppi. Ei, otsakon. Se on melkein sokkona. Älä sano noin. Ei. Hienosti täsmä. Tää sais tulla ylös heti. Tässä ei ole mitkään vahvat tiukat. Antaa rauha. Hauki. Rauhassa. Tässä kuva vaan. Ei pääse hakemaan. Se iso kuva. Iso veis. No. Mikko, vie kuhamään. Välillä sellainenkin mies. Tolle irrotetaan viehä silleen kun kalaystävällisesti, just ennen haavia. Yhdeksän. 78. Vuodella kuva. 79. Eikä 79. 79. Oh. Otas. Jes. Nyt voi sanoa. Nyt vähän taas jo laulattaa. Joo. Kyllä. Joo. Hyvä, hyvä. Mä alan laittaa tätä takas. Joo. Takas tuonne päin. 79. Joo. Suihkut vielä kaupan pää. Joo. Joo, kyllä se aistii sen silleen. Joo. Olipahan vimmatu hieno kuha Team Daivalle. Ja toi kala nosti herrat ihan kirkkaasti takaisin voittokamppailuun mukaan. Heillä on kuitenkin kortilla 50-senttinen kuha ja 65-senttinen hauki, jotka on ihan realistisia parantaa tästä vesistöstä. Purchase, but what do you think about the size? Small ones. It's hard to say small, but look like small ones. Yeah. How about There is a bit bigger. Let's try. Okay. There's a big one, bigger ones at the far. It's possible to catch here because this is the fresh spot. Yeah. Maybe I think that nobody fishy this spot today. Better one. Hard to say, but maybe. You can take it up. Yeah. Yeah. But I don't think so. They are biting here. Yeah. $26. Yeah. Seven meters. It looks like might be. Some bigger. Yeah. We just need one. Yeah. It looks bigger at least on the screen, but I think 25. They are just fat. Yeah. $26.5.
30. 26.5. Okay. Okay, let's try to find. I think those are same size. Tärkeintä olisi Team Northern Fishing Gamesillä saada kortille noita ahvenia, mutta harmittavasti nämä yksilöt oli nyt toisesta päästä ainoastaan sen pari senttiä lyhyitä. Vaan mitä tekee 4. jaksossa komeetan lailla kärkitaistoon noussut Fish Devil? Toi oli hyvä, nuo ahvenet löytyi sit oikeastaan niinku aika pieneltä alueelta siitä sitten päästiin röpsiin. Se oli ehkä itsellä se, että mistä me ne keksitään niin vielä tähän hätään. Mutta nyt vaan muutama kunnon jullikka, kun löydettäisiin tuohon ruudulle ja päästään rösäyttämään, niin sittenhän se niin rupeisi menee. Käännäs live eteen. Mikäs siellä taas vilkkuu? Se oli äsken tossa noin ja se vähän niinku hävisi ja sitten se tuli uudestaan. Tää on ihan yksittäin. Ja se niinku olisi. Hienosti tippuu kyllä. Siitä ei. Olasta se katkeri taas. Joo, ei se on se yhtäläinen kala. Näkee, nyt otti. Ei ottanut. Vähän yritti. Vielä tuli. Auki se on. Ja sen verran katkeeri se kaveri. Mä olisin halunnut hirveästi nähdä sen livenä. Ei tänään. Ei tänään. Ei halunnut näyttäytyä. Taas. Mutta kovalla vauhdilla se sieltä tuli. No toi on. Kyllä 15 tosta meni vierestä. Märäytä se siitä. Varmaan valuu sen verran ohi, tuo siima taas viesti. Mä uskon näin. Silti yrittää pilkki. Tulee. Kuha oli. Et kiinni ottanut sitä. Täh? Et kuitenkaan kiinni ottanut. Kattoo vielä uudestaan. Ei ookin, se on hauki. Oli kyllä niin kova tälli, että... Rupee olemaan ihan hiireä, se kanssa paljon jäähylle. Se on vaan kalusta tappioita, kun sä syötät noita kumeja noille hauille. Oli kyllä niin kova. Oli ihan luunappity. Kyllä siellä Fish Devililläkin jatkuvasti kaloja ruudulla on, eli alueella ollaan. Eli odotettavissa vielä on tohonkin veneeseen varmasti actionia tämän kilpailun aikana. Vaan mitä tekee kilpailua johtava Team Garmin? Tuskaili pojat vähän edellisessä jaksossa, että ei saa oikein isoja kuhia lyömään, vaikka niitä löytyy. Ja sitä yhtä parempaa kuhaa kyllä vielä kortille haettaisiin. Joo, meillä on vähän lappu siinä mallissa, että hauki on ihan ok. Yksi kuha on tosi hyvä. Tarvittaisiin toinen hyvä kuha siihen kylkeen. Koitetaan tästä syvän päältä niin onkin näitä välivesikaloja. On todella haastavaa kyllä. Niin kuin tuossa nähtiin, niin tosi pienellä jikillä piti onkin, että saatiin kalaa kyytiin. Eikä ihan jokainen nyt sitten siihenkään kyllä ota. Että sitkeästi nyt tässä koitetaan saada kuhaparannusta ja keskitytään onkin niitä täältä syvän päältä. Se voisi sieltä se kala tulla, kun pääsee toistoilla onkin monta eri kalaa. Niin sitten jos niistä yhden saisi ottaa. Kyllä meidän pistetilanteen kannalta niin on yksi tärkeä, että nyt saataisiin semmonen kuhaparannusta vaikka 10 senttiä. 20 olisi oikein mahtava juttu.
Ihan jees kala. Nyt on kyllä sitten potassa kuhi. Kyllä voi olla 60 toinen. Takakala on parempi. Niin, eli lähempi vai kauempi? Takakala, taaempana. Siitä. Jaa, siinä on 3. Älkää nyt pyörikö. Leikikkäällä tuulella on. Miten se on? On vesseleitä. Se on pienempi, mutta voit se sen onkin. Kyllä, se parantaa ainakin. Se oli pieni varmaan. Niin oli. Mut kyllä tääkin varmaan 60. Ei. Parantaa usein. En tiedä, osaa sanoa, täytyy oikein katsoa. Ei se ollut 60. Ei se on mennyt. 5,3. Luvattu. 53 senttiä. Ei mikään jättiläinen, mutta jokainen sentti on kotiopäin. Vähän uupus nyt vielä kortilta yksi iso kuha ja kyllä me sitä nyt niin kauan koitetaan saada kuin mahdollista. Nätisti se Karmini taas kortille lisäsenttejä kairas, mutta ihan toivottua senttimäärää se ei vielä poikien puheidenkaan mukaan tuonut. Katsotaan, miten kilpailu tästä etenee. Meillä on nyt vähän pattitilanne sikäli, että ei meillä oikein ole niinku mitään, niinku että päästäisiin peliin mukaan, niin meidän olisi pakko saada ne ahvenet sen jälkeen. Että meillä on nyt vähän tällä hetkellä semmoinen tilanne, että ei oikein ole kortilla periaatteessa mitään. Että niin se pitäisi melkein onkia kokonaan uusiksi. Niin, se täytyisi kokonaan uusiksi onkin. Tällä tekemisellä onkin se on vähän haastava. Joo, ei. Mä en tiedä mitä tässä meillä ainakaan niin nuo alueet, mitä me nyt ollaan tuossa vähän heitetty, niin ei me vaan saada niistä kaavaa. Me tehdään niin raakasti väärin tai sitten on joku vesikerros tai jotain. Kokeillaan mitä noi sanoo. Kokeillaan riittäisikö noin. Siinä on kyllä. Siinä on hyvin on. Hienoja kaloja on, mutta ei täällä ollut meitin kaloja. Nämä kenkaat. Tuntuu jotenkin niin kamalan haasteelliselta. Nyt on. No niin. Ei oo haus. Oi. Pieni hau. Pieni hau se on. Pakko löytää semmonen paikka tämmöisessä aikataulussa, että kala söisi. Mutta ihan jännäköinen paikka. Eikö se ole ihan hyvää kalaa? Joo, tosi hyvää kalaa. Se voi olla noiden isojen kanssa semmoinen, että ne syö kerran päivässä tai kerran viikossa, ei se. Ota ruikkuri. Minä voi olla ahvenia. Pakko olla muuta. Kyllä tässä kaloa on, mutta vitsi, että mikä tässä on. Että en tiedä muuta, jos on. Mitä muuta noin voi olla, kun on isot jättimäisiä ahvenia? En mä tiedä. Ei mulla tule muuta mieleen. Annetaanko Sokolla hetki ihan kunnolla tässä? Niin ahvenilta näyttää, voi vitsi. Kuvia.
Voi tää parantua. Teillä on mikään merkitystä, mutta mitä meillä siihen on? Et se meillä siihen on? Hetki. Vielä hetki. Hetken pienen. Ei vielä ihan lankku tähän mennessä. Ei oo onnistuttu missään. 5 senttiä. Sitä kortille lisää kuhalla tuli, mutta kyllä alkaa tuleen kiire sälleille, jos meinaa tästä vielä kilpailun tänään rakentaa. Vaan ei ole kerta eikä 10, kun on nähty näiden kavereiden huimia nousuja kisoissa ihan loppumetreillä. Vaan jännitystä riittää myös Team Lowrance Motorguidin veneessä. Kavereilla on 2 varsin kelpo kisakuha jo kortilla ja nätti hauki. Ja kisan kärkeen tarvittaisiin 1,2 senttiä. Ja heiltä puuttuu 3 ahventa, niin ihan nopeasti laskien 3 kappaletta 34-senttisiä ahvenia riittäisi viemään pojat kärkeen. Ja se on ihan tehtävissä tolta vesistöltä. Mä kokeilen bladea. Joo, mä heitän Mulla on vähän isoja vaan. Tietysti isoahan me haetaan nyt. Tuolla on mulla lavallinen blade. Ei, me tarvitaan isoja ahvenia, niin me heitetään isompaa bladea. Mä heitin 16 kemmistä spinteillä. Kokeillaan motobladea. Tossa on niinku hyvää parvea. Suoraan tossa edessä tuolla. Mutta on siitä suuri osa on vähän silppua. Se on sieltä siellä parempi näyttää olla joulu. Heti käydään rapsimassa. Siinä on ihan ok appi perässä. On ihan nätti appi joo. Ei hyvä niin. Voi olla sen verta pienempää, ettei se nyt... Mulla oli äsken tossa hyvä appi perässä. Oli. Olin. Ei ne vaan lyö. Ota nyt se. Siinä hyvä appi perässä. Kato tossa, mä oon kyllä hyvää kalaa tossa pohjassa. Tossa on hyvää kalaa alla. 3 tosi nättiä kalaa. Ootko sä vedessä vielä? Häh? Et oo vedessä enää. En oo. Kato tossa noin. Yksi tulee perässä. Mitähän noilla? Katot nämä. Ei hemmetti. Tossa on oikeesti tommosta parempaa. Pitäis vaan löytää joku mihin ne löis. Mä kokeilen tällä. Ei lähde helpolla tänään kyllä raitapaidat tosta lätäköstä. Siinäkin oli komeita ahvenia ruudulla, mutta ei niin ei. I think we can upgrade 40 centimeters the pike and 30 centimeters perch. Yeah. So should we go for the pike or perch? You are the boss, you decide. We haven't seen the big pike, but 100%. We can also find the perches same time as we try to find the big pike. So yeah. That's true. So to casting the blind, it's very hard to catch the perch now because
I take in, yeah? Yep. We go 15 minutes for the big pike and then we go to the perch or... Yeah. But really, it's I think it's easier to catch the meter pike than one perch now. Meter pike would be nice. Yeah. Let's take a look at that. The deep rocky. Mm-hmm. Is there a big pike? Pike, yeah. There. Yeah, it's big pike. It's at 12 meters. It goes really fast. Jet, take it up. Higher. Coming after. It will take. Yep. Little better. This is better, yeah. Definitely. Oh my God. Did you see that? Yeah. $10 kilo. At least. 120. Yeah. Getting closer. Now it's in. Nice. I think I have a microphone now. It's a bonus. Yeah. It's a bonus. It's a bonus! A bit bigger, yeah, you thought? Yeah. A bit bigger. Bit bigger. A bit bigger. Give me my so. Nyt kuuluu. Joo. Just piti vaihtaa pattereita, mutta ei ihan kerin. Tony just told it's a bit bigger than the previous one. Oh, this is huge one. How much? 118. Nyt tuli todellakin maailmanluokan kisakala. 118 senttiä.
Tää tarkoittaa, että toi yksilö on tuntemattomien historian suurin kala ikinä. Ja noilla raameilla niin vielä kaiken lisäksi 12 kiloa minimissään. Upeeta. Little better. Little better. 63 on 118, little better. That's a Finnish style. Yeah, Finnish style. Todellakin liitte betre. Ihan pikkusen parempi kuin edellinen hauki. Melkein tuplat lisää haukeja. Kertaa kaikkia upealla kalalla. Kylmät väreet menee selostajallakin, kun noita kattelee. Toi kala nosti Team Northern Fishing Gamesin tällä hetkellä 3. sijalle tuloksella 305 senttimetriä. That was a huge pike. Yeah. 12 kilos. Yeah. Around. Yeah. Fat pike. Tää on studio aika hiljainen. Kyllä sanat on käytetty nyt 3000. Joo, kyllä. Siinä sen ison kuhan jälkeen meillä oli pari muutakin isoa näkyy, mutta nyt ilmeisesti tultiin sellaiseen alueen, mistä tässä on muuten kalastanut päivällä ja ne on niin kauhean arkoinen kalat, että ne lähtee heti karkuun sieltä, kun veneessä lähestyy niitä, niin kyllä ne oppii tolleen. Ja jokuhan voi olla jopa koukutettu niistä sitten aikaisemmin tänään. Hyvä alue sinänsä tää oli kyllä, mutta eihän sitä voinut ennakkoon tietää, mutta kiva, että löytyi tässä lopussa kumminkin tämmönen Kyllä. mesta. Isoja haukia ei ole löydetty vielä yhtään. On tässä nyt joku tunti jo luodettu. Niin, kyllä. Joo. Olisiko hauki vai kuha? Jos on hauki, voisiko olla? Tuntuu kuvalta. No, ihan hyvä. Vitsi, vapoja niin paljon tossa. Joo. On se hauki. Ei paraamasta. Valitettavasti se hauki ei Daivan korttia parantanut. Ja nyt tällä hetkellä alkaa olemaan tilanne se, että kortille pitäisi saada se karkeet 40 senttiä lisää, eli plus 105 hauki veisi Daivan kirkkaasti kärkeen tässä vaiheessa. Mut vielä on kisaa jäljellä. Tää on tosi hyvä tää eka, tää on 80 plus. Voi olla, että on enemmänkin. Joo, oikein. 7. Ei haittaa. Joo. Sitten loimasekki 90 on. Sille vois vähän antaa mennään jonkin matkaa meinaa sitten. Kookkaan päin on seliä. On aikamoinen sitten. Kokeillaan vähän isompia. Nyt on aikamoinen kyllä sitten. Mä vedän tosta, en mä ihan vitsisti isona, mulla on tosta. Pistä 18. Pistä, mä antaisin, on niin iso kala, että mä kokeilen. Koitamme. Ton kun otat tosta kyytiin, niin kehu. Tarjoan sulle suklaapatu. Aika hieno avokätinen juttu. Siitä vaan loopii menee. Se sai nyt pienen mietintärauhan sieni. Joo. Käänty sitten jotain tekee. Myhäilee vaan. Anna vielä olla siinä. Vähän niinku vielä järkeilee sitä hommaa.
Kaveri veti vähän tukko. Sit menne. Juu. Jumitu. Oli aika hyvä kuha. Mä sanon, että 94. Aika hyvä oli. Ei ainakaan paljon heitä. No. Mun mielestä tää on pienempi, mutta kyllä tää niinku on keppite. Jop. Mä oon. Ei mikään ihan posketon, mutta parantaa. Älä tullapa painella vaan siitä. Juu. Kypärä. Yes. 60. Tämmönen saatiin paikoille sitten 7 senttiä lisää tuloksia. Päästetään siitä takaisin. Tasan 60 senttiä. No, kotiin päin. On. Karvin parantaa sentti sentiltä ja vahvistaa otettaan kilpailun kärjessä, mutta ei pojilla vielä ole varaa hengittää tuo yhtään rauhassa. Siellä on aika kovalla iskuetäisyydellä kuitenkin porukoita ja nyt kun nähdään minkälaista kalaa tuolla vesistössä oikeesti on, niin tässä kyllä kannattaa onkin ihan loppuun asti. Yksi kuha puuttuu, niin se on nyt tietysti ykkös prioriteetti. Ja äsken oli nättejä haukia, ne kävi vähän röpsimässä, mutta ei riittänyt. Markoilla nyt oikein vielä toi ranteet, niin yritetään katsoa matkalla tässä samalla. Ja kauheasti on piristynyt kyllä niin tilanne tosta sitten kello 14.30 lähtien. Nyt on taas 8 tasainen lätty, tuossa on 3 kunnaria, tulee ei mitään isoja. Katsotaan, jos tuosta saatais kortille yksi noista, niin saatais se nyt sitten se murhe pois, ja päästään rupea rauhassa etsiä sit vaan enää isompia. Siitä aina palaa 17. 17? No mihin? No mihin sä heitit? Sieltä lähti joku tulee kattoo. Onko kiinni? Joo. Hyvä. Aavi. En uskalla laittaa. Ei uskalla mikään erikoinen, mutta voisi. Olisikohan kortti täyteen, jos sais tän ylös? No! On tää hei tuskasen vaikeetakin. Aika nopeasti tää sienihomma muuttui kalastuksessa, kun päästiin tähän lempilajiin. Meinaatko oikein 5-1 venyt? Oi! Katsotaan mitä kuva sanoo. Se olisi Marko kortti täysin. Se olisi kortti täynnä. Mutta eihän toi tuu riittää. Ei toi riitä alkuun saakka. Meidän pitää ehdottomasti toi. Siis hauki pitäisi se 30 senttiä pitää saada poistaa, sitten pitää ja metrin lurjake pitäisi olla, tai sitten saada pamautettua joku 80 kuha tohon vielä kyytipojaksi. Mutta mä luulen kyllä, että se ei vielä riitä. Se ei riitä, jos 80 puha saadaan siihen, se ei riitä. Se hauki on niin pirun pieni. Joo, siis pitäisi kummakin saada päivitettyä. Kyllä. Onhan tuosta apina selästä pois tuossa, kun tuo lappu on täys. Joo, tulee. Päästään taas lisää sähälle.
Tässä on nyt, me ollaan muuten siinä paikalla, missä oli se kuha, mikä lähti sitä kepiltä. Mä epäilen näin, koska se on ihan samassa suunnassa ollaan. Siinä on 2 pikku. Tällä alueella silloin ne puhat. Ei. No kato, kun se tulee keilaa siihen. Pakko heittää, ne tulee niin syliin muuten. Ootkohan muuten? Tää voi olla kyllä heikkuu. Tuo voi olla iso. En siis. Meni vähän niinku päältä. Mikä meni poikki? Ei mikään, täällä on kala kiinni. Kauhea pamma. No se otti vähän johonkin taaskin. Mutta mä epäilen kyllä, että tää on kuha tai temmi. Tää ei mätskäs. Iso varannus on, mutta pieni. Älä kaala. Ei juttele tälle kuuhalle. Ai, sulla on joku tarinahetki. Mutta 5-4. Parantihan se. Jäätävää tekemistä Team Fishdevilillä tällä hetkellä. Kaloja löytyy ja jotenkin ilme tuo veneessä on tosi positiivinen ja onnistumisia tulee onnistumisien perään. Et toi nousu on ollut ihan käsittämätön ja nyt jo haastetaan Karminia kilpailun kärjessä. Jos kaverit sen metrihauen tohon vielä kairaa, niin hyvin lähellä ollaan sitä tavoitetta, mitä heillä varmaan mielessä tämän kilpailun osalta on ollut, eli voitto. Nyt on sitten todellakin ne kuuluisat ratkaisuhetket. Hypätään vielä kerran kaikkien taisteluparien kyytiin ja lopuksi nähdään, kuka tän homman tänä vuonna vie. Alkaa vähän kädet täristä jo. Ollut tää päivä vähän niin kuin ois aamulla puhjennut 2 rengasta. Joo, ei oo äijät eikä ei oo meitin päivä eikä äijät on iskussa kyllä. Tason mukainen. Mielestäni tosta pitäis tulla ihan sokkoheittämällä ahven. Niin mä meinaan nyt tehdä. Mihin suuntaan pitäis heittää? Tohon keskelle tota systeemiä. Aivan keskellä? Niin. Siis keskelle. Heitä ja kelaa ja laske pään sisällä. On täällä ruokoa täällä on. On täällä varmaan, mä veikkaan täällä rännisoudulla on melkoisia haukiakin. On melkein mielenkiintoisempaa, kun se menee tälläin päin, niin sitten nähdään, että no kyllä siellä niin hirveitä tuloksia mitä on onnistutaan. tänne, se on niinku selvä asia, että näkee. Juu. Ei tässä enää oikein paljon. Otetaan tähän montun pohjoon, heitetään tässä vielä muutama kerta ja lähdetään sitten menee. Ei siinä auta. Siinä sen ihmeempiä. Niin. Siinä sitten sen ihmeempiä. Jätkät on vähän montun pohjalla. Joo, opetella tarvii paljon. Ei. Ei, niin ei. Jos ei naurais, niin itkis. Niin. Ei siinä paljon auta itkut eikä naurut, kun ei se vaan niinku. Silloin kun ei mikään niinku kokea rupee niinku vastustaa, niin se on sitten tämmöstä. Se on sitten tämmöstä leikkiä. Hevosen leikki. Niin. Ois sitä varmaan hyvänä päivänä ja hyvässä iskussa olevat kaverit aina olisi pystynyt hyvin onkiin sen ja haventa. Pysynyt noista paikoista. Siis joo, varmasti. Joo.
Tää oli tämmönen tällä kertaa. Kiitos. No, ei siinä paljon jää tämmöisenä päivinä, tämmöisellä tekemisellä, niin ei siinä paljon jää niinku jossiteltava. Ei. Muutamia isoja kaloja päästiin näkee ja hyviä ahveniakin, mutta ei vaan osattu onkia niitä. Kiitos Kallelle ja Pekolle. Kyllä ammattimiehet tietää, että tänä päivänä homma ei lähtenyt, eikä toi tulos riitä näissä karkeloissa valitettavasti tänä vuonna mihinkään. Se ei kuitenkaan näiden velikultien osaamista vähennä yhtään. Viimeisen 2 kauden voitot, pohjille ja muut meritit mitkä on, niin on se vaan hurja kaksikko. Mutta hurjatkaan kaksikot eivät aina onnistu. Team Northern Fishing Games paransi kyllä omia asemiaan tuolla järkyttävän kokoisella hauella edellisellä pätkällä. Ja heillä on vielä hyvät saumat nousta taistelemaan vaikka ihan kuumimmasta kärjestä. Tosin se vaatii nyt ihan ehdottomasti kortille sen yhden puuttuvan ahvenen plus sitten vielä tuntuvan kuhaparannuksen. Look at this food table. Crazy, right? Yeah. And we want to catch a perch. Yeah, no. Also perches, but not so big ones. Situation. No. No situation. No. Ei ole mitään tilannetta. We only tried. Not looking good, but never know. Four minutes. Pretty far. A big one. No? No big one. Not small one either. But not enough. 25, maybe. Yeah. Pike. Yeah, I saw it. I saw it following. Yeah. I was hoping that it was a perch. Yeah, that's it. Game over. Game over. 59. I think there's one or two teams closed without one perch. I think the rest full. Yeah. Yeah. But our pike is very good. Very good, but we didn't have time to upgrade the tenders. So nothing to do. We see how it goes. We see. Yeah. Okay, but yeah. Thank you for fishing. Yeah, thank you. Good day. Good day. I'm really happy about the pike. Yeah. It was fun. Crazy pike. It was funny. Crazy pike. Little better. Yeah, a little better. Hymy huulilla on kyllä hieno lopettaa kilpailu. Toni ja Roberts onnistui tänään mainiosti. Yhtä ahventa se jäi kortilta nyt valitettavasti huutamaan, mutta kyllä toi hauki oli jotenkin. Se oli vaan niin ainutlaatuinen kisakalana. Mut hienoa tekemistä kundit. Tässä vaiheessa kilpailussa sijoitus 4, jos Team Lowrance Motor Guide ei takaa vielä kirjoihin. Puheet vähenee, kun peli kiristyy. Joo, no ei se. Puoli tuntia tässä on. No. Meillä armoa aikaa. No ei se mitään. Katsotaan mitä löytyy ja jos ei löydy, niin ei löydy.
Kuuluu lajin nimeltä kalaskes. Jos toi on appi, niin se on koko... Ei toi... No en tiedä. On meidän komia appi, jossa on appi, mutta... Siitä alas. Ei voi se. Tiedätkö, se appi on, kun se austi. No pisti meidät keulikseen, niin... Kyllä muutama näyttää. Otaan tässä vähän aikaa. Joo, ihan tossa. Siitä vaan virkkyvä. Oliks mulla kala? En mä tiedä. Taisi olla. Joku hetken roikku. Ja tossa niin. Meidän takaisin. Siinä mennään ihan hyvistä kalaa. Niin. Tässä meidän alla nyt on ihan ok kalaa. Siitä vaan alas. Kyllä taas koko parvi lähtee niin kuin perään. Mulla tulee koko parvi perässä, kun heittää tätä spinteiliä, mutta ei ne lyö. Aina sitä tulee puhuttu, että pitäisi sitä ahventa kalastaa enemmän, mutta nyt se sitten kostautuu. Lyön nykkii. Ei. Ihan hyvä appi toikin. Mitä siinä perässä? Kyllä mä luulen, että täällä on jengillä kuule. Jos ne on appia saanut, niin on komeita apseja. Seitsemän minuuttia. Joo, sen takia mä laitoinkin vähän. Yhden kerkeen se on kiipiä. Tää nyt vähän vaikuttaa sitten meidän viimeinen pyrähys jäi vähän torsoksi, mutta se oli tietoinen riski ja se otettiin. Joo. Ei mitään. Eikä me sitä appia, me käytiin vielä kokeilemassa, mutta kun ei, niin ei. Joo. Se kun ei lähde, niin mä en tiedä. Mielenkiintoinen nähdä, että mitä jengistä. Ei ilmeisesti kellään mitään ihan ykköspaikkaa ollut, kun ajattelet, että paljon veneet liikkuu. Et en usko, että kukaan on yhdestä ankkurista hakannut. Eikä me sitten videolta nähdä, että miten ahventa on mitään. Niin nimenomaan. Pitää opetella. Niin. Ei ollenkaan hassumpi suoritus Team Lourans Motorguidelta tänään. Varsin hyvä kisahauki, eikä kisakuhissakaan ollut yhtään mitään valittamista. Et ainoat ahvenet teki nyt selkeästi kiusaa ja kortilta jäi uupumaan 3 kalaa ja se on nyt vähän liikaa tasotusta näissä karkeloissa. Tänään sijoitus 5. Se on nyt sitten 3 kauppa. 3 joukkuetta enää jäljellä ja heidän kesken ratkaistaan voitto. Team Daivalla puuttuu tämän hetken kärkipaikkaan liki puoli metriä. Ja nyt jos ajatellaan, että heillä kortilla on tällä hetkellä 65-senttinen hauki, niin 115 hauki pitäisi onkin, mutta se ei ole todellakaan tekemätön paikka ottaa huomioon, että 3 joukkueella jo tähän mennessä on yli metrinen hauki kortilla. Kyllä tässä paljon tekemistä olisi tässä kisahommassa, kun tätä tekisi kuin enemmän vielä. Just, että kaikki olisi ihan valmiina just, että pompaa. Joo. Kyllä siinä olisi paljon kehittelemistä. Se toi ajautuu aina välillä kaaukseen toi takatila, kun siinä käy pyörähtää pari vavavaihtoa, niin sit se on niin... Joo, ei tossa mitään, mutta sitten... Ihan varma, että se on se. Mites siinä kävi? Joo, se on ihan tossa.
varmaan pois. Se varmaan hauki. Ei se tuli ajan kääntyy. Käänty. Timo tivuta. Onks se lähellä? Se on se. Vähän sillä puolella. Kala. Yes. Päivän viimeinen kala on todennäköisemmin hauki, joka tuli kattoon meidän Joo, tää vaikuttaa parannukselta. Hienoa. Kuulostaa parannukselta. Sitten meillä on joku ilman teräsperuketta oleva ohut. No mä katson tuosta noin. Ei mitään, siinä on 2 minuuttia aikaa. Joo, ja eiköhän tää lasketa, kun lasketaan, kun se oli kiinni, joo. Kiinni jo ennen, niin ei pidetä mitään kiirettä. Vuoron kanssa on ihan hyvä pitää. Vähän rauhallisemmat liikkeet. Ei, nythän se kato tajuu, että tässä on haavi, että tänne ei tulla. Käänty. On niin sammea täällä. No nyt on ylhäällä ja... Ai. Vielä on 30 sekuntia aikaa, et ei tänne mennyt tiukoille. Ei ollenkaan. Hoho. Saattaa olla joku 10 senttiä parannusta. Aivan loistava. Loistava lopetus. Aina kannattaa yrittää loppuun saakka. Ne on kiva. Niin. Jep. Joo, se on aina. Koskaan tiedä, koska se kala sieltä tulee. Hyvä. Aikamoinen tuolla tummasilmäinen. Kyllä. 80. Saatko vielä? 25 senttiä. Otatko käden vielä? Mä voin pitää sitä tälleen, se näkyy sieltä tuossa. Tämmönen tumma kaanotar sieltä löytyy. 85 senttiä. Päivä uurastettiin ja hyvä se sitten järvi tuli koko ajan tutummaksi. Kyllä. Ja sit vielä tämmönen palkinto. Kyllä. Jännä värin, tommonen ruskea. Tosi hieno. No. Oi se sormeni purasee vielä. Muistaks? Huhhuh. Kiitos Ari. Kiitos. Team Daiva, miten sanoo? Kiittää ja Kyllä me voidaan olla nyt tänään aika tyytyväisiä. Juu, ollaan. No hauskaa. No oli joo. Ari teki oikean ratkaisun tuossa toisella puoliajalla, kun tultiin tähän näin. Kortti parani ihan uusille lukemille. Sitä jossittelu, että miksei tultu aamulla. Miksi ajettiin tuossa läheltä ja ei huomattu sitten sitä vaan, että no. Katsotaan mihin tää riittää. Mä olen aika korkealla. Kyllä me ollaan. Ja. Top 5 tai 6. Top 6 kyllä. Kelpaa poikien hymyillä. Paljon onnea Team Daivalle tämän vuoden tuntemattomien kalavesien tulkkien pronssisijasta. Erinomainen suoritus tuloksella 341 senttiä. Mut nyt kaikki ratkee. Enää 2 joukkuetta jäljellä. Team Fishdevil, joka on tehnyt aivan käsittämättömän nousun iltapäivän aikana, vastaan Team Garmin, joka on johtanut kilpailua käytännössä koko sen loppupuoliskon. Kumpi näistä pelin vie? Team Fishdevil tarvitsee 21 senttiä ottaakseen kilpailun kärkipaikan haltuun tässä vaiheessa. Kävi kyllä kopsauttaa, mutta ei kopsauttanut sillä rumasti. Ohkaa sen verran rumasti, että koukku irtos. Taas ollaan siinä kepillä. Tää on se keppi, missä kato se yksi kuha, mitä lähtiin seuraan, niin tossa on se toinen. Heitäs toinen. 10. Tää ei kyllä katke minusta. Kuhan tärppi jos. Niin on mut hauen tyylinen. Meillä on niin kova kolahdus, että... Niin. Meillä on kato, kaikki on isoa. No on se setä kuha. Oikein kala. Ei tuskin, en tiedä, 5-5. Sentti peli. Mut ei toi riitä meille. Ei tää oikein riitä. Jatketaan me harrastusta, kattelen sitä kalaa, niin... 5-3. Ei para. Mä pistän pois. Täh? Mä pistän pois. Ei me 5-3 tehdä mitään.
Mitäs Sieltä tulisi ihan nätti yksi. Mitäs meillä näkyy? Siinä olisi kyllä päivitys aika hyvä. Kokeillaanko sitä vielä? Eikö toi ole hauki? Heitä sillä ison rokusta. Ei mä ihan isoimmalla heti. Ei, mutta siis se mikä sulla oli, se sun. En putoa noin hitaasti. Vähän toisesta limppuun. Aika pallukka on toi kaveri. Useita laiti. Useita. Nyt naulaa se siitä, naulaa se. Kääntyy, tulee, ota. Tulee ykkösökyt. Kiitos. Nyt meillä on hauki. Sehän tippuu vapakädestä. Tää näytti kyllä niin pullerolta, että mehän ollaan tunnettu siitä, että meidän kalatietämys on ihan Niin hyvä suomeksi. Ihme kun se jäi. Ai ihan varma, että oot pään täysin. Kyllä sä niin jäähylle meinasit joutuu, mutta sä parasit tapasit sen. Tilannehan on täysin hallinnassa. Aivan huikeeta. Niin vaan se Team Fish Devil saakin kaivettua sen paremman hauen. Nyt on todellakin enää kyse siitä, riittääkö toi kala Team Garminin syrjäyttämiseen kärkipaikalta. Aivan menee senttipeliksi. Onko lauta sillaan? Ai. Sani. Joko? Mammeli. Juu. Of course, boy. Ai. Kun näet. Vähän kun laitat sen pyrstön kunnolla, niin 105 siitä tulee. Niin kyllä tukku 100. Ei se oo kuin 100. Kyllähän se kärkeen riittää ja vielä kirkkaasti. Ai että tästä tulee huikea loppu. 104-senttinen hauki nostaa Team Fish Devil ykköspaikalle ja jää samalla tiimin viimeiseksi lappukalaksi tänään. Oli semmonen päivä. 2 nättiä yli 80 kuhaa vielä tähän loppuun löydettiin. Toinen kävi katsomassa ja toinen pelkäs miehettä, että se oli aivan kujalla. Ja itse on ihan tyytyväinen tähän loppuhuipennukseen, että kyllä toi aamu meni niin näreeseen, että siitä ei tarvitse keskustella. Että aika varmaan teemme vikoja ole. Niin en tiedä. En näkee sitten talvella. Kyllä se melko varmaan nyt Juuso ja Marko on, että te ette viimeisiä tässä kilpailussa ole, vaan ihan oikeasti 2 parhaan joukossa ja tällä hetkellä kiinni pystissä komeella 382 sentin kokonaistuloksella. Vaan riittääkö se? Team Garmin on muuttunut nyt takaajajan asemaan ja voittoon herrat tarvitsee 14 sentin parannuksen. Isoja kuhia on näkynyt, nyt semmonen parempi kuha oikeasti tähän loppuun tarvitaan. Kyllä se kuha taitaa on. On. Mä rupesin jo epäilemään, että anna siitä heittää. Joo, mä fiksasin kumpi. Kärkikala. Anna tänne. Siitä. Ei taas oikealle heitto pikkusen. Oli vähän sekava tilanne. Ihan mintiso. Pienempi tulee. Mä meinasin ottaa pois edestä, mutta... Niin on. Isonen. Nopeammin. Ei 5-5. Joo. Pistetään se heti tosta kasvaa. Meillä on aika niin vähis, että... – 13 minuuttia olisi oikein aikaa. No.
Vie yksi setite. Toi on ihan kintaalla, että paraneeko. Kaivappa se iso röyhynä tuolta jostain. Mikäs tossa? Toi näyttää Jöösalta. Se on Jöös. Hyvä kala. On. Juu. Siitä. Pyhyt. On 85 plus ja plussa. Plussakin tulee vielä päälle, se on 90 itse asiassa. 3 plussan 80. Se on 90. Siitä. Pää tänne päin vai? Niin kyllä heitto on aika lailla tosi paljon oikein, mutta se tulee silti. Eikä jääny! Ei! Et oo tosissas. Miten ei jäänyt? En mä vaan käsitä. Ei vaan jäänyt. Kyllä luukus on ollut. Oli. Ei, nyt oli vaan paskaa tsekä. Siitä. Taas meni oikealle heti. Anna mennä siitä. Se vaan ehti kääntyy vene sun huutos jälkeen. Laapa sen nyt uudestaan vielä. Anna vielä vähän tulla. Siitä alas. No jos ottaa, niin on ihme juttu. Nyt on aika poikan siivon päässä. Mä pistän ankkuihin. Täältä täytyy saada kyyti. Ei! 90 plus kuha meni sinne. Nyt vähän Toi on raskas juttu toi. Todella raskas juttu. Mitä tohonkin sanois? Kalat on vähän niinku pakottanut onkin noilla välineillä ja no ei oo vaan enää optimit tommoselle, jos puhutaan niinku karkeasti lähelle 10 kilon kuhasta, niin se ei oo vaan enää niinku optimisille. Joo, ja kaloja on käyty kumminkin läpi lukuisia tässä ja sitten ei ota järjestään, ei ota ja sitten kun ottaa, niin se on heti tollainen 10 sika. Että tässä sattumusten summa ja huonoa säkää se vielä irtos 2 kertaa. Et se on jo itsessään harvinaista, että se antoi vielä paikka. Ensimmäisen kerran se löi ihan tosi kovaa kiinni ja sitten se otti vielä pienen tuikun ja irtos molemmat. Niin tää on kalastusta ajoittain, käskihommasen. Kala tekee se loppusilauksen, että se tulee veneeseen asti. Kyllä oli karu Team Garminin kohtalo. Käsittämättömän komea kala, aivan kalkkiviivoilla. Tärppi, sit se saa tarttua pikkusen ennen venettä irti. Kyllä kirvelee ja suolaa tulee haavoihin. Siitä huolimatta kerta kaikkiaan komea suoritus, 369 senttiä ja kisan kakkospaikka. Hyytävää on ollut Fish-Devilin antama kyyti tänään kaikille muille. Käsittämätön iltapäivä, uskomattoman hienot ahvenet aivan hetkessä, upea kuha, hieno hauki, aivan mieletön suoritus. Ja tästä syystä heidät saadaan julistaa tuntemattomien kalavesien tulkeiksi vuosimallia 2024. Valtavasti onnea Team Fish-Devil, Juuso ja Marko upeasta suorituksesta. Tuntemattomien kalavesien tulkkien vuosimalleen 2024 tulostaulukko on nyt valmiina. Kisan voittoon jo mainitulla mielipuolisen hienolla suorituksella Team Fish-Devil
jonka ahvenet 36, 37, 33 ja 35 senttiä, kuhat 83 ja 54 senttiä sekä hauki 104 senttiä oikeuttaa upeaan yhteistulokseen 382 senttiä. Kakkosena Team Garmin. Kivikova tulos 369 senttiä, joka muodostuu ahvenista 30, 29, 32 ja 30 senttiä. Päälle upeat kuhat 60 ja 82 senttiä sekä hauki 106 senttiä. Ja pronssilla Team Daiwa, ahvenet 37, 29, 30 ja 31 senttiä sekä kuhat 50 ja 79 senttiä ja hauki 85 senttiä. Kisassa neljänneksi itsensä onkin Team Northern Fishing Games, tulos 305 senttiä, viidentenä Team Lowrance Motor Guide tuloksella 260 senttiä ja kuudes sija Kalle ja Pekko Team KPF Aava, tulos 205 senttimetriä. Tuntemattomien kalavesien tulkit vuosimallia 2024 on saatu nyt päätökseen ja on aika lausua valtavat kiitokset meidän 6 kilpailutiimille, jotka heittäytyy tämmöiseen rastiin, raahataan vieraille vesille, annetaan hetki aikaa ottaa vesistöön haltuun ja sen jälkeen lähdetään onkiin kilpailuun. Vaatii osaamista, sitkeyttä ja totta kai myös tuuria. Kiitos valtavasti myös meidän kuvaajille ja sarjan mahdollistajille ja ennen kaikkea sinne kotisohville, teille kaikille seuraajille, jotka olette olleet mukana menossa. Menkää testaamaan uusia vesiä, nauttikaa siitä uuden oppimisen tunteesta. Kalastus on parasta. Tuntemattomien kalavesien tulkit vaikenee, mutta vain vuodeksi. Pysy kanavalla.